aina pluskatsastuksen puolella, ilman muikkuja. Tiden kommer, ska klapparna slås in. Och alla är så glada, vi har kvar vår barnasyn. Tomten bara minns, gåvorna till var och en. Så får vi allesammans fira jul igen. Hejsan, hoppsan, faller allera. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan, hoppsan, faller allera. Yhteistyössä. Aleksi Saarella, tänään vastassa Ilves Tampereella. Millaisin asetelmin peli lähdetään? No ihan hyvillä asetelmilla ja hyvillä fiiliksillä. Että on, saatiin reenata eilen hyvä reeni ja oli hyvä aamujää ja joukkueessa hyvä fiilis. Niin innolla kohti ilta. Teillä on aika pitkä kotiputki takana. Onko helpottavaa päästä välillä vieraskentälle? No on se tietty kiva vieraissakin välillä pelata. Meillä on nyt ollut vähän kotipeleissä vähän toi startinkaan ongelmia, et ei olla ihan saatu sellaista starttia, vähän jämähdetty siihen eka erään varsinkin, että katsotaan, että mitä tuolla vieraskentällä sitten toimii. Itselläsi on nyt verkko alkanut heilua tässä viime peleissä. Onko se enemmän semmoista vapautumista vai onko pelityyli muuttunut sulle sopivammaksi? En mä vois sellainen sanoa, että on ollut koko kauden ollut paljon itsellä paikkoja, ei ole vaan mennyt ja sekin on vaan sellainen asia, että se on vähän pääkopasta kiinni maalintekokin, että on oikeasti sinne halu tehdä maaliin ja niin poispäin, ja sitten kun ei tule onnistumiseen, se rupeaa vähän toi mailaa puristaa ja ihan hyvä, että nyt on saanut noin pari onnistumista. Nyt on 3 matsia pisteputki, se on positiivista, mutta sellainen pikkuinen noste tarvitaan vielä tähän. No joo, se annetaan vähän liian helposti vastustajille. Just varsinkin nyt ollaan annettu toi eka ja toka erä vähän niin kuin ilmaiseksi, ja että vastustajalla oikeasti chanssi voittaa. Että se täytyisi saada pois, että ei siinä ole mitään ongelmaa muuta. Että me kolmannet erät, noin 2 viimeistä peliä, niin ollaan mun mielestä pystytty pistämään, että vaikka meillä on hyvä jengi ja pystytään taistelemaan ihan ketä joukkuetta vastaan vaan. Ja vaan se eka ja toka erä täytyisi saada tiukemmaksi. Niin nämä viime hetket asetukset nostaa varmaan aika huikeasti sitä itseluottamusta. No joo, kyllä se nostaa, että usko joukkueeseen on niin kova, se niin huomaa siitä, että kun pystytään nousemaan vielä kolmannessa erässä 2 maalin takaa ja semmoistakin rinnalle, ja se on hyvä merkki. Muutama pointti illan peli, mikä tulee ratkaisemaan pisteet Lukolle. No me halutaan enemmän voittoa, me tarvitaan sitä ja me kokemus ratkaisee tänään. Jees, ei mitään, kiitoksia tsemppiä peli. Kiitos.